No niin, tervetuloa jälleen Massikka 61 videoiden pariin. Ja tänään on 31. päivä. Annaan heti tuo käynnistetään. 31. päivä lokakuuta ja viimeinen päivä lokakuuta tänä vuonna. Ja maanantai ja uudistettu työlistani aloittaa tänään. Aloitti tuosta Teerivuoresta ja tämä myöskin sitten tätä aloitusta. Nämähän pysyy samana sillä aloituksessa, mutta tässä tulee sitten näitä Massikan tutkimusmatkat 10 Suomi ja Massikan tutkimusretkiöt 5 Espoo tänään vielä vuoroon. Ja sitten oli muitakin muutoksia tulee viikolle, että Minecraftia tulee yksi video vähemmän, mutta periaatteessa siis kuutena viikkona tulee sitten Minecraftit ja Steam-peli ja sitten viime sunnuntaina on aikaisemman kahden sijasta yksi ja arvonta ja näitä harkintapelien määrä on vähän niin kuin vähemmän, yksi vähemmän. Kolme videoa vähennetty viikon mittaan. Varmistunut 15 koodias, varmistunut 17 pelejä tulee. Se sama määrä, mikä on aikaisemminkin ollut. Siihen ei tule mitään muutoksia. Joo. Mutta tällä tavalla mennään. Kolme videoa siis vähemmän viikossa ilmestyy. Kaikki videot, mitä olen aikaisemmin ilmoittanut, tulevat kyllä, mutta sen verran pitemmällä aikajanalla sitten, että jaksan paremmin nämä tehdä ja saan ajan. Aika riittää sitten paremmin. Jäin kolme videoa viime viikolla jälkeen aikataulusta. Pääsekö ajamaan puimarit? Puimarit ja kiinni tänne reunaan. Niin, mitäs täällä tehdään? Tarvitaan tehdä täälläkin sillä tavalla, että vaihdetaan puimuri vähän isompaan puimuriin täällä. Vähän isompi puimuri hankitaan tänne, kun tuossa menee sen verran kauan aikaa näiden peltojen puimisessa. Törmäsi siihen. Pannaan tää puimuri myyntiin ja katsotaan ensiksi, että saadaan sitä lainaa maksimäärä. Noin. Mennäänpä viemään puimurin myyntiin. Sampo myytiin sitten. Sampo myydään pois aamu. Tää on vähän tummia nää kuvat aina mulla aina näissä ykkösosissa sen takia, kun tää aamusarastaa 0.65 on nytkin aika, niin täällä on aika mustaa vielä yö vielä. Ja aamu aikaisessa vielä, niin aurinko vasta nousemassa täällä pelissä ja siksi ne on niin tummia nää ensimmäisen osan videot, mutta sitten toisessa osassa videokierroksessa ollaan päivään edennyt jo pitemmälle, niin sitten pelikin näissä videoilla on valosampi sitten. Siksi ne on niin mustan näköisiä. Tämän pelin yö juuri päättynyt ja aamu tullut. Aamu on se 0655 tuolla pelissä tervettyä. Niin, siitä vai että tämä sitten johtuu. Niin, meidän täytyy sitä metsähommaa, sitä puuhommaa kautta miettiä täälläkin. Sillä saavistetaan lisää rahoittaa. En usko, että tästä niin mapin ulkopuolisen alueet aletaan pelloksi tekemään täällä. Meillä on siellä varmasti 17 tyhjä mappi, niin siinä saa tehdä sitä ulkopuolista, kun ei muuta vaihtoehtoa ole ihan tarpeeksi. Mä uskon, että se riittää. Täältä valtaan näitä peilialueita, missä sitten saa. Ai niin kuin täällähän ei ole. Täällähän ei ole semmos paikkaa tässä pelissä, mistä saisi bonusta. Niin, se olisi ollut samalla, kun olisi myynyt sen pois siellä. No mä otan tän tästä myyn. Karake. Kolme raktoria mulla täällä. Toi pois. Sampo menee pois nyt valitettavasti. Ja tosta Sampo, toinen Sampo. Pois ja 224 rahaa. Ja mitäs toi vankkurikärryt, niitä mä en kyllä halua. Ne on ihan viimeiset kärryt. Mitäs muuta täällä on? Heinä, metsä toi kuormais. No, voimme nyt pitää sen metsän kattoa, vaikka onko se vähtää pakampi. No, ei raskis myydä raktoreita kyllä pois. Nämä on aika hyviä raktoreita. Näissä on. Jos ne on molemmat, tuo 200 paljon toinen. No en mä kyllä tiedä. Nämä on aika vahvoja raktoreita. 2,3,2,6 olisi kiloa seuraavaksi. Niin. No.
Se on YHL, eli 228 000. Kai mun täytyy tehdä semmoinen ratkaisu. Ostan sen samanlaisen puimurin kuin tonne Teerivuorelle. Puimurin ostan, mut pöytää en kyllä osta samanlaista. Mä otan tän pöydän, tämän puimurin, tän CR790. Siihen riittää rahat, 8 000 ja rahaa. Sit pitää miettiä. Mulla on 8 000 rahaa. Modipöytä siihen, joku pöytä. Minkälaisen pöydän mä saan 8 000? Mä voin vaihtaa sitä isompaa pöytää. Toi ei maharu. Onks tää mitään? Tossa olisi tommonen kutteri 9751. Tossa on noin maissipöyti. Tässä on 8789. Toi riittäisi justiin toi. Ei mun tarvitse olla muuhun varaa tohon, kun tohon pöytään. Nää pikkupöydät ei sovi. Tossa olisi Jondeeren pöytä. Olis mun kun ei rahat riitä. Toi pöytä ei rahat riitä. Ei oo muuta vaihtoehtoa. Mä otan ton pöydän. En tiedä millainen se on. Otan ton pöydän. Missä se oli? Tääkö se oli? Tämä. Otan tän. Tää on viljapöytä. 7-metrinen Akrosin pöytä. Se on Akrosin sen... No niin, se on Akrosin pöytä. Mites tää? Tää on 7... Powerstream 700. No mä otan täältä sen. Powerstream on muuten... Onkohan tämmönen muuten... Jos mä... Katsotaas. Mennään tälleen ja mä katson uudelleen. Powerstream 700. Onks toi pöytä muuten sama? Tässä... koolis. Ei nää oo samoja. Nää on 36 000 näitten pöytä. Ei se oo sama pöytä. On tää... Ei se oo tää Powerstream. On tää Akrosin pöytä kuitenkin tääkin, mutta ei se kyllä samaa. Vai se Powerstream, ihan se lukee 700, mutta hinta on 36 000 tässä. Joo, 192 € jäi rahaa tilille. Pääasiat saatiin pöytä. Minkälainen pöytä se on se? Ja ostettiin. Tää se pitäis olla. Tossahan se on. 7 pöytä. Tää joku... Tää pöytä ostettiin. No tällä... Ei tässä ollut muuta vaihtoehtoa. Tää. Ei mulla ole kärryä tähän. Vai täällä pystyy ajamaan vai viemään? No tää nyt... 3 metriä leviämpi. Toivottavasti tän saa kiittää. Just meni kiinni. Mitä ihan kohdalla on. Se on vähän yläreunasta. Tää on vähän vinos. Meneis täältä tarpeeksi alasta. Meneis tää pöytä tarpeeksi maahan. Menee, se on aika hyvin. Ottaahan se sitten. Vähän vinos on jyrkästä. Joo, se sieltä ottaa, se pystyy kuulimaan. Jatkuu menee ihan ihmeeseen. No joo, mennään tällä. No tää on vähän leveämpi kuulu. Se varmaan kuin muukin ottanut, mutta tää on vähän leveämpi kuulu. Ei tässä on tuo rahaa muuta. Ja nyt Hollannin omat pöydät on niin kalliita. Tällä levisen pöydät. Mutta tää on siis valmis, että 15 Goldin kotiseltu 1, video numero 560, ilmestyspäivä on 31. lokakuuta maanantai, eli tänään, ja ollaan unohdettu kello panna käyntiin. Mites paljon mä oon kuvannut? 9 minuuttia. 50 minuuttia pannaan tosta käyntiin. Tohon asti. Vähän minuutti vielä. Tossa on ne tunti, eka tunti. Jouduin ottamaan. Onneksi tästä saa tosta starttinappulasta saa tän täällä nää DVD, Steamin peleissä tää ei onnistu. Täällä se onnistuu. Silleen, että kun teette nää mun näyttöä nyt tässä, kun pystyn sen pelin pitämään pelinä. Tää ei oo mikään niin monitorikaappaus, vaan tämä on pelikaappaus Opsilla. Kaapataan tää koko peli, että tää on herjas. Tämä on kuin DVD-peli, tää pystyy kaappaamaan peliä. Joo,
semmoista. Se olisi TV varmaan onnistuisi sittenkin, jos mulla olisi varmasti 17 myöskin DVD-peliä, niin se onnistuisi sitten. No niin, me päästään peltopuintihommiin. Me otetaan viljaa pellolla, mennään puimaan niitä peltoja. Mä haluaisin ottaa ajan nyt se mekkää tuolla. Mä haluaisin olla kaukasta nuo luukut valmiiksi. Puimurin valmiiksi, koska mun ei tarvitse niin. Se alkaa heti puintihommiin sitten, pääsen sitten pellolaitaan. Näin, tähän sieniä, noin oranssit tuhalla ihmetellä. Kaksi peltoa mulla täällä on puitavaksi. Ja oljet jätetään tänään pellolle, kun sitten tarvitaan lehmähommissa, kun me tulevaisuudessa tehdään lehmiä. Meillä on tää niin paljon peltoa muutenkin, että me voidaan jättää oljet pellolle. Minä tää kautta, kun tässä on se tie viittymä tää päin. On tullut pelattua kotiseutua sen verran jo paljon, että ei tarvitse enää miettiä, että mistä mä menen. Mistä mä menen, mä pääsin tästä mulle tonne. Koska mennään vähän pakiltälleen, niin päästään jostain paremmin tää suorempaa tästä. Tästä lähdetään noin pellolle. Tää nyt kauhean leveä tää pöytä on, mutta jos täällä nyt jotain saa aikaa tää 7 minuutin pöydällä. Ostetaan isompi pöytä sitten, kun saa rahaa. Vähän isomman, näin iso puhta. Toisessa pelissä siellä Seerivuoreen käytin tätä semmoisen 30 metrisen pöydällä ja nyt mulla on 7 pöydä tässä. Ei mulla rahaa ostaa isompaa, se on siitä, ei rahat riitä. Tää asia, että jonkun sai. Tonne kysytään. Täytyy ottaa tonne viatelti, niin vähän pöydä. Miljaan sijasta, pöydä. Tässä oikeaoppisesti no, aina pysäyttää ja sitten pakittaa ja sitten laskee uudelleen. Niin, päästiin tänne avareunaan. On tää nyt parempi kuin Sampolla. Sampokin olisi hyvä, jos olisi joku C12-malli. Joku voisi tehdä modin semmosen C12-Samposta. No sit ne modin tekijöille ei tarvitse itse olla sit C12-Sampoa, joka vaikeasti. Olisi semmonen. Se hieno varmasti 17, on kuitenkin C12. C6-malli vielä mukana. C12 on se. No. Se ei ole nettiyhteyden päällä, kun täältä peli toimii ilman nettiä. Kuvataan tää kulkupäät, jos on vesiojat syötässä. Näin. Tää on pimeä tää ilma. Tää voi vähän nykiä tää sen takia, kun tää ajotyyli on semmoinen, että tässä on kaikkia monttuja tästä pellosta. Pellon pinnassa on semmoisia monttuja tää pelto, niin tää kuinnurit heiluu sitten sinne tänne. Nykii sen takia, että se ei johdu mistään lakaamisesta, vaan tämän puitavan pellon pinta on semmoinen epätasainen. Ihan niin nopeasti kuin siellä toisessa. Pakko mennä varmaan täältä kautta. Mahtuu menee tosta noin käydään tästä kääntämistä.
talon pihan nurkalta ja ympäri. Vaikea päästä tosta, mutta tonne. Tästä. Sitä paremmin kääntämään varten. Tuo kääntämistä. Seuraava kerran voi onnistua, koskakin kääntäminen. Tuo toiseen puolelle on vielä toiseen puolelle, että se ei näykään. Tuo onhan tuolla. Tuolla näkyy tuo toinen pelko, että siellä on tuota vehnäpelko. Tää ylös tästä ja vetää tää täältä ja ottaa toiseen suuntaan. Tää vähän ylöspäin, niin sitä on helpompi. Helpompi ajaa, ettei niin paljon sopii sotkissa viiriä. Kyllä mä semmonen sotkemismodikin mulla on, mutta mä pitäis tähän laittaa täältä siihen. Se pätkii, siellä Xiaomiissa tulee vaan 17, ei tule mitään ongelmaa. Siellä on tässä hakeutuneen täällä kuulossa. Otetaan ylös toisena, kun saattelee tää vähän tuosta ei täällä ole. Kyllä mä vähän leveämmän pöydän kuin 12 metriä on siellä siisti. Semmoinen isompi pöytä tähänkin syödä. Mutta rahaa ostaa, niin vaatimalla mikä on. Rahaa 2 tonnia, mitä tästä nyt vilja on saanut kuitua kanssa, niin pystyt varmaan sitä vielä ostamaan. Koneetakaan myydä pois, jos se on lähtee viemään Viviaa siivosta kuntiin siinä sivussa. Rahaa ostaa mitään koneitakaan. Moottorisahaa kannattaa ostaa tänne. Hyviä myyniä tässä saa. Peräkärryä. Milläs mä nyt haen viljaa? Mä haen myy peräkärryni pois. Millä mä saan viljat vietyä myyntiin? Mä on pakko myydä jotain koneita pois, koska mä en saa muuten peräkärryä. Voi hitsi sentään, mähän myy viljat pois. Ei mulla mitään muuta vaihtoehtoa, mulla ei oo rahaa. 15 euroa rahaa. Sitä olis moottorisaha, että olisin puunuri. Joo, en tiedä, mistä saa rahaa.
kärryjä. Puhditaan sit sen jälkeen, kun nää viljat on kuitenkin pois. Siellä ei voi kuida, kun mä täytyy se... On eri viljaa kuin tää, kun on ohraa. Vai vehnää. Tää vehnää mä pystyn kuitenkin tän ohran pystyn kuimaan kokonaan hevulla. Tää tulikin mietittävä, millä mä saan rahaa, kun mulla on 111 nää rahavarat käynnissä. Nää puimarit on kuumarit, nää tämmösen hötösähkökloppia muuta. Joo. Joo, mä laitan nää vielä. Kuskin nukahtaa tänne rattiin. Täytyy kuski ottaa tuolta vähän karkin palasen tuolta, että kaupas ostin tänne. Ottais vaan tosta suhteen. Ai, kun meni e-kirjaimista vahingossa. Ihan vahingossa otin e-kirjaimista painoimista. Otetaan minttusuklaat tosta, kun ostin kaupasta tämmöstä minttusuklaat tänään. On minttu. Otetaan koko levy tänne, se on niin väkevä levy, että mä tarvitsen ottaa. Otetaan minttusuklaat, se on palanen minttusuklaat. On näin. Minttusuklaat. No koska se on joko vatserin ultuus minttusuklaat. No, hyvä makusinkko on aika väkevä maku. Ja sitten tässä vähän kiveskellä. Mä nukuttaa niin paljon. Hakee tuon laatikus koko laatikus. Ai kuka pitää. Mitäs tää on? Tääkin pandan suklaa. Teet olko vatseri. Pandan minttu suklaa. Mitäs siellä lukee? Panda minttu. Minttu muru nimessä suklaa. Murua. Minttu murua. Tääkin pandan suklaa. Kuka vatseri. Hyvä maku täällä. Tämmöset tästä näin syödä, että saa energiaa. Kuimurimia. Kuimurikuski tarvii. Kuljettaa pikkusia. Pöytä, niin pystyy ajamaan aika värittää aika paljon. No lämpötilakin sanottaa, että on mittaisi lämpötila, joku hiljaa lämpötila. Lisää palaa.
syönytkään suklaassa noin kuin videoita. Tää pöytähän ei oo myykunkään. Tälle ei puille pöydä, vaan tässä onhan. Tässä on pienempi säätäväinen. No, joku nyt ei tiedä, kun ne puhuu aina täällä ylhäällä pöydällä. Täällä J-kirjaa menee ylös, N-kirjaa menee alas toi. Tuo. Tää onko tässä vielä? Tää kohta te. Jostain löytää yes.
tässä on hyvä paikka. Tämmönen kauko, tämmönen ladonpito. No niin, tää on hyvä paikka. Tän saa varmaan tonne tielle asti. Meneekö liian pitkälle taas tuolla? Toho. Se tulee peräkärryyn, niin saa siitä suoraan linjaa. Kärryyn. Noin, tuohon hyvä paikka. Posi. Mikäs tää on? Tää on joku. Mikäs täällä on? Tai edes. Ei se ole mitään. Ei ole mitään. Ei mitään. Nostetaan siivä vähän ylöspäin. Tässä mä lähemmästä, kuinka lähellä siis pääsi. Toinen raha. No joo. Ne on tavaroita, ne koneet on niin paljon, että se ei menisi. Mitähän mulla on tää tavaraa? Näis palautus. Mikä oli raha? Ääis. Onko se yhtään puita? Näkyy kulamaan. Kuivukone. Ai. Ne pelot on äästetty maaliin, jos mun ei saa siellä. Äästään nyt. Mä mun to näkeen pois. Mikä on mun peräkäyry? Ensin mä ostan kuitenkin morteissa. Mitä huksu mä? No. Sitten mä ostan tota... Tää. Mä otan tänään tota... monta kertaa ostanut punaisen. Mä otan violet. Tää on hyvää suklaa. Minttu suklaa panta. Minttu murua. Mä maksanut... Tää on 1,5 euroa. Tiedy. 2 euroa alle. Energiaa, kun on suklaa. Joo.
Tähän mä olisin käynyt matki. No mutta... Annot ja... Mitä jotta... Mori käynyt. Vastaan tämmösen. 7400. Hassuväline. Oi juhu. Mitähän nyt tapahtuu? Miten se maan sisällä? En mä saa pois niitä. Tää on tämmönen. Mä saan maasta irti. Se ei jäänyt maahan kiinni. Ei pääse. Tuu maan sisällä. Ne jäi maahan kiinni. Ei, nyt se lähti irti. Uhku. Mä ajattelin, mikä siinä on, kun ei se mennä maan sisään meni tää modis. Mä oon laittaa kyyä pyykkä. No joo. Tämä on vähän isomman rakkeen, niin se on pelkkäinen homma. Joo joo, mitäs kivi siihen tulee tehdä? Varmaan se on 7 pelin mappien tekijöille haastetta siinä pelissä. Enemmän mahdollisuuksia. Vaatii enemmän perehtymistä, että saa mappit tehtyä. Kiva tehdä mappeja. Tähän Parmesan Speedelot piti tehdä, mutta se mapin teko-ohjelma oikein toiminut. Se on bukeja siinä mapin teko-ohjelma. Vaikka varmaan 17 tekisi mappeja. Mutta siihen täytyisi kyllä sitten hankkia toinen tietokone. Joku pelitietokone tehdä. Tämä tietokone pitäisi olla syy. Me opittekin kolmas tietokone tai
joka valmistui nyt 70. Mapin teos tarvitsi olla DVD-pohjainen peli. Se ei kun tota oikein käy Steamin kautta pelaaminen. Pitää Steamin kautta. Se on vaikea mappia tehdä Steamista. Aina ei jatkuvasti asu. Tämä on semmoinen peli, joka saa pelaa ilman yhteyksiä. Jäänillä kun en mene kolleen näkymättöistä. Ah, tuoppa täyteen. Mitähän mukaan? Okei. Pitäisikö minun mennä hakea tuota mä leveän pöytä? Mahtuu tämän mukaan kyllä. Musta olisi mahtuu. Pelannut vähän paljon peliä jo, kun menee aika rutiinita ajamaan. Jos aikaisemmin alkuaikoina tuommoista vauhtia, kun pystyy ajamaan. Pystyn nyt ennakoimaan vähän tätä. Ehkä niin paljon pelannut tätä tekijät. Noin. Paljon me saan tästä rahaa. Mun täytyy hakea tota rypsiä. No, 20,000 tuo ja päätä. Kaikki vaan kaikki. Mähän tota... Mähän vielä ryttiä kuin... Mä taisin vähän leveämmän pöytä.
Aha, sit saa. Noin. Tää on ihan 30 000 lisää. Noin, tää on vähän isompi pöytä siinä. Kotiseutu yksi osa varmaan, se on 15 poltista. Tästä alkaa sarja, että 5 viikon välein tulee osa. Tässä koltipeleissä, kun ne kuitenkin 20 osaa tulee, tai koltimappeja on, niin se riittää aika paljon kuitenkin. Mikä pöytää mä saa. No, mun täytyy ensin myydä se vanha pois. Toi. Niin saa 12 metristä. No. Se on 9,7. Toki CR790 tämän mallin pöytä toi. Toi ei olisi ollut. Tää kuuluu tähän malliin. Mä oon tämmösen sekko. Mitähän ne pöytissä on? Ihan teopapöytä. Näin. Minä hakee pöytä. Uimuri haettava, koska mullahan mä en sit saa. Siitä aikaa vielä se. No, tässä on 12 minuuttia, sitten laitetaan vaikka 1,5 tuntia. Ja katsotaan, mitä ollaan tekemään. Mähän ostin tän levyn, että saatais samaa kuin tekee videoita, niin napostan. Mitäs suklaalevyä? Vähän pitää hylmää pitää asteen. Ne on lehmät ja puimetta. Metsähommia ja lehmiä pidetään ja hyviä viljoja. Sakoisin, mitä viljellään?
jaksa pyytää joku sitä kärryä, niin tosta. No mikä, kuinka aika leveä. Voin myös ostaa semmosen pöydän. Tätä on punainen. Mä jaksan vielä laittaa tähän kiinni. Oi joku, vähän pomppasi. Mitä vaan mukaan se, jos tarvii, niin se taitaa. Se on mahdu pelloa, jos sitten laitetaan. Hyvä olla varaus. Tehän täytyy lähteä etsimään. Yksi tuklaa pala. Hyvä jo. No, voi voi, enää kun murruset jäi. Murruhan tällekin. No, mitä muita murruja tässä on, niin täytyy syödä suklaamurruja. Oli joku se siihen. Ei mennyt koivusta läpi. Sähkötolpas meni, mutta ei mennyt koivusta läpi. Kiilot ei pääse kutoon. Joo, veistä. Sitten vaan vehnänpuinti. Niin. Vehnänpuinti käynti. Viisi minuuttia aikaa vielä. Minun uran. Tehdään semmonen juttu, että tää puimuri tohon joen rantaa ja mennään tuonne metsähommiin vähän. Meillä on tässä metsähommia vielä. Lopulta vielä metsähommia tästä näin. Katsotaan joku sopiva uhri tästä.
Kun saa noita koivuja tosta, tehdään niistä koivuista, vaikka noista näistä koivuista. Tässä on meillä sopivia koivuja uhria. Noit kuusia viitti, ne voidaan ajaa sitten vaikka motolla joskus. Koivuja tästä sopiva. Tässä on hyvä koivu. Myös ahakin meillä on. Aha, hyvä. Vedetään siitä vähän puita poikki. Tuosta noin. Mikä se lähti? Se lähti kävelemään. Mun pitää painaa access tuosta. Noin se tulee mun päälle. Älä tuu mun päälle. Mikä raktorin päälle? Tää on väärää suuntaan kaaralta puu. Missä sitten muita pikkukoivuja? Hei, hepposia koivuja täällä olisi. No, oikakoivu. Kuolla takana olisi tämmönen vänkyräkoivu. Tuo noin tuolla. Se me kaaretaan pois. Mutta muita vänkyräkoivuja. Tässä on aika. Noin se kaatuu. Hyvin kaatuu nää koivut. Tää on muita vänkyräkoivuja. Jos tässä kaikki. Mutta et on liian isoja noin muut koivut. Tukkikoivut. No ei se mitään, meillä on tässä aikaakaan niin paljon. Tänään pois tää ja aletaan hommia. No niin, meillä on toi vänkyräkoivujen ajamista. Oho. Tee toi muuten meni väärinpäin toi koivu. Me nyt pitänyt laittaa se toisesta suunnasta toi koivu. Millähän toi koivu saa tuon pois? No se on sen ajan myötä. Mä oon pakittava. Oi. Niin, mites tää on? Noin, kato taitavasti aukaisu. V-lalas. M-llä kiinni. Ja V-llä ylös. Noin, se pitäis nousta sieltä. Saakohan sen pakittamaan tänne pois. Noin, kyllä menee. Noin vaan raakasta. Vahva raktori. Sitten se pitäis kääntyä. Noin taitavasti. Siitä vaan napattiin 4900. Raktori on edes. Tämä raktori. Tuo raktori on edes. Paljon meillä aikaa. 2 minuuttia. Puitten ajoo vielä. Tää vedetään tuonne. No niin, se saa. Siinä ei sitä. Eikä sitä. Tämä. Joo, tota yks. Missäs meidän se puoli tuo? Toi puoli. Laitaan seuraavaksi tuolta noin. Tämä näin tästä. Vaikea paikka. Oi. Tääpäinhän mä näinkin. No niin, nythän se on siinä. Noin, ei oikein onnistu. Tuonne apuun. Nythän se meni. Aika vahva fiilis tuli. Tää on tämmöstä koivujen juontamista. 1200 maksaa tämmönen juontolaite. Noin nappasi. 4800 euroa. Nyt haetaan vähän pihakoivu vielä. Pihakoivu käydään juontamassa. Täällä ei ollut vänkyräkoivu enää. Juontamista. Tää on kyllä kätevä laite tämmönen. Hydrauliikalla toimii tämmönen hydrauliikkasysteemi. Tämmösen voi jokainen pajanäkkäri tehdä itselle kotona oikein tämmösen tekevät. Raudasta aika helppo vähän
hydrauliikkaa vaan tarvii siihen. Tommoset piihirit vaan siihen, vähän ilanka kourat ja mistä sitä saadaan puita poikki. Tossahan on heti ensimmäinen kohde. Että tää vähän kauemmaks, jos teillä mitkä päin rahtari kääntyy, siis pukatu. Yksi tonne noin ja me mennään itse, koska puu kaatuu päälle päin, me mennään metsän puolelle. Tästä kaadetaan tää puu pois. Nyt se näin tämä se. Noin se kaatuu mun niskaan, jos kaatuu. No niin, ykkönen. Kaatuuko se mihinkään? Yksi ja siihen. No ei se ongelma. No niin. Mä voisin vaikka aukasta valmista. Nyt se tuli niskaan raktori ei alle. Melkein raktorin päälle meni. Tämä on ihan väärää suuntaa kaatui niin. No tonne. No tämähän voi. Tänähän voi kääntää. Tämmällä ja vielä ja viime vähän takaisinpäin. Niin vähän takaisinpäin. Noin. No niin, tästä vetää tänne. Mistäs menee tonne? Oh, mikäs se jää kiinni? Tule nyt. Kyllä se kääntyi. Juku, se lähti. Lähti lapasesta. Mikä se tolle lähti? Ei ihan mennyt suunnilleen mukaan. Uusi yritys. Ihan ei mennyt. Noin ja sitten. Tonne. Vielä alas. Hämmä kiinni. Vielä ylös. Ei, se lähti taas. Jäi kiinni johonkin. En tiedä. Olisiko hän mennä pitemmälle tonne? Olisiko hän pystyisikö sen tonne asti? Tuolla. No vielä. Se on siellä raktorin alla nyt. En tiedä missä on, mutta ihan sama. En tiedä miten tää vetää. Puukuljetus, erikoiskuljetus. Tulee ottaa maahan kiinni. Tulee nyt. Tai jukula on upeana. Tulee. Kyllä sä tulee, että nyt mennään kovaa. Raktoriin mennään. Apua! Onneksi ei ole liikennemerkkiä edes. Ei, nyt se menee metsään, vittu. Hielo. Siihen loppu. Jatketaan ensi kerran, jäi siihen. Aika loppu. Tää tuli pieni tekninen ongelma. Pehjäli. No niin, tää oli massikka 6.1 ja videon numero oli... Oli. Maailmisjoutu 15 kootiseutu 1560 ja massikka kiittän seurasta ja siis ja toivottavasti viihtyneet tämän hassun videoni parissa ja kiitos seurasta ja näkemiin.